Heinäkuun lopulla olin kaverin kanssa treenaamassa Helsingissä ja sitten ihan normaali treeni oli kyseessä. Tein semmoista 2 volttia taaksepäin ja alastulo tosiaan tuli ihan niskoille ja kuului sitten kova rusahdus sieltä niskasta ja saman tien huomasin, että kädet ja jalat ei sitten toiminut. Oli täysin tuttu liike, että mitään riskejä en ota enää tässä iässä harjoitellessa. Ymmärsin heti, mitä oli tapahtunut ja tuli heti mieleen, että ei mulle voi käydä. Jari Mönkkösen elämä seisahtui 5 kuukautta sitten. 3 kuukautta kului Töölön sairaalan teho-osastolla ja tällä hetkellä on käynnissä kuntoutus Validiassa. Kotiutuminen tapahtuu kevään aikana. Tapaturman seurauksena Mönkkösellä on korkea neliraajahalvaus. Uljas sarja toi Jari Mönkköselle EM-hopeaa. Mönkkönen on yksi Suomen kautta aikojen parhaista telinevoimistelijoista. Vuonna 1998 hän voitti EM-hopeaa rekillä. Viime vuodet Mönkkönen on työskennellyt omassa liikunta- ja mediapalveluyrityksessä ja Keski-Uudenmaan pelastuslaitoksella paloesimiehenä. Liikuntakyvyn menettäminen ei ole saanut aktiivista miestä luovuttamaan. 3 lapsen ja vaimon tuki on ollut eteenpäin vievä voima. Että jos tässä alkaa nyt itkeä pillittää näitä hommia, niin sitten ainakaan hommat menee eteenpäin. Aion palata tuohon oman firman työskentelyyn, että jos siellä pystyisi vielä valmennusohjelmia tekemään, tai olen tehnytkin niitä jo tässä, ja myöskin valmentaminen edelleen kiinnostaa, että kyllä se onnistuu sähköpyörätuolistakin. Kuntoutetaan omatoimisuuteen ja siihen, että pärjää niin kuin normaalissa elämässä. Et eihän siihen välttämättä niin kuin käsiä ja jalkojen toimintaa tarvita, että paljon on tämmöisiä työvälineitä, mitkä auttaa sitten myös tämmöisessä tilanteessa olijoita. Mönkkösen kohtalo koskettaa monia. Entisen huippu-urheilijan loukkaantuminen oli tapaturma, eikä siihen liittynyt tyhmää riskinottoa. Mönkkönen toivoo onnettomuutensa toimivan kuitenkin varoittavana esimerkkinä, jotta mahdollisimman moni välttyisi samalta tuskalta. Olen erittäin huolissani trampoliinihyppelyistä, mitä on kotipihoilla. Eli mä kannustaisin näitä taiteilijoita, ketkä hyppäävät trampoliinia ja pompauttavat toisia ilman, että hakeutuisivat sitten voimisteluseuraa tekemään näitä, missä hommi tehdään valvovan silmään alla, ettei lähdetä yksin tekemään niitä 4-voltteja siellä, ettei tule tämmöisiä vastaavia tapauksia enemmän sitten. Mä oon miettinyt tätä asiaa 100 päivää Töölössä ja kyllä se edelläkin kaduttaa, mutta näin kävi ja ei auta kuin tästä eteenpäin vaan.